Hyvää sunnuntai-päivää, arvoisa yleisö, ja tervetuloa kuuntelemaan Kekkereiden vaalipaneelia. Meillä on täällä, tarkistetaan vielä, laskutoimitus 8 eduskuntavaaliehdokasta 8 eri puolueesta, ja käydään muutama asia läpi tässä. Tehdään niin, että annetaan ehdokkaille esittäytymismahdollisuus. Ja kertokaa yleisölle lyhyesti, keitä olette ja mitä edustatte. Ole hyvä. Moi, mä oon Alise Kiires perussuomalaisista. Mä oon 32-vuotias IT-insinööri ja pelinkehittäjä ja Turun kaupunginvaltuutettu. Moikka kaikille, mä oon Turusen Siiri, ikä on 23 vuotta. Opiskelen tuolla Turun yliopistossa 3. vuotta sosiaalitieteitä ja opintojen ohessa työskentelen taitoluistelun valmentajana ja nyt ensimmäistä kertaa ehdolla eduskuntaan kokoomuksen riveissä. Morjesta, olen Korhosen Toni, Liike Nyt, ikä 47 vuotta, olen pääluottamusmies ja työnimike on tuotantoteknikko. Mä olen Terhi Wörlumallinius, mä olen RKP:n ehdokkaana. Olen terveyskeskuslääkäri ja itse asiassa aikoinaan noin 10 vuotta sitten istunut myöskin täällä terveysasemalla yhden kesän. Ja mä oon ollut pitkään kunnallispolitiikassa 90-luvun puolivälistä lähtien ja nyt eka kertaa ehdokkaana tämmöisissä valtiollisissa vaaleissa, mikä on hyvin kiinnostavaa. Tietenkin mun pääteemani on sosiaali- ja terveydenhuolto, koulut, koska mä oon koululääkäri, ja sitten Suomen turvallisuus. Päivää, mä olen Perttu Helin, mä olen erityisopettaja Turusta. Yllätys, yllätys. Mä olen tuosta mettän takaa kotoisin Nättinummesta ja mulla on kotona 3 muksua ja tää seutu tuossa juuri on ensimmäinen kerta, kun mä muistan eksyneeni. Ehkä 5 vuoden ikäisenä. Ja täällä vaan pyöritään vuosikymmenestä toiseen edelleen. Mä olen partiolainen, mä olen reserviläinen ja mä olen isi. Ja toivottavasti saadaan tänään selville mitä muuta. Kiitos ja hyvää huomenta. Mun nimi on Rene Ahonen. Mä oon 22-vuotias maskulainen ja edustan vihreitä. Mä työskentelen urheilutapahtuman järjestäjänä. Sen lisäksi mä oon kunnanvaltuutettuna ja lautakunnan puheenjohtajana Maskussa ja urheiluseura aktiivi. Yes. Oikein hyvää huomenta kaikki. Mä olen Sara Koiranen, edustan täällä Vasemmistoliittoa ja olen sydämeltäni runosmäkiläinen. Täällä kasvanut ja elänyt 20 vuotta. Olen 28-vuotias teatteritaiteen opiskelija ja kulttuurituottaja, teatteritaiteilija. Lisäksi kaupunginvaltuutettuna ensimmäistä kautta ja kulttuuri- ja nuorisolautakunnan varapuheenjohtaja. Mä puhun opiskelijoiden puolesta, hyvinvoinnin puolesta, luonnon ja kulttuurin puolesta. Tosi kiva olla täällä tänään. No moikka! Mä saan aika monesta paneelissa kunnian olla viimeinen esitteltyjä. Mun nimi on Viivu Seila, mä olen demarinuori ja ammatiltani lähihoitaja. Sitten tässä töiden ohella päätin alkaa opiskella kemiantekniikan insinööriksi, eli opintoja ja työelämää. Mulla vaaliteemana tietenkin hyvä mielenterveys, työelämä, haaveilen 6 tunnin työpäivästä ja sitten oikeudenmukainen talous. Kiitoksia. Kiitoksia. Ehkä on korrekti, että minäkin esittäydyn. Mun nimi on Lasse Virtanen ja olen Aamuset kaupunkilehden päätoimittaja ja tämän vaalipaneelin puheenjohtaja. Lähinnä kello Kalle, että kellotan puhujien aikaa, että kaikki saa tasapuolisesti puheenvuoron. Kuten hyvin tiedetään, ollaan Runosmäessä, eli lähiössä. Ja lähiöt on vahvasti keski-ikäisiä. Lähiöiden asukaskanta alkaa harmaantua ja ikääntyä. Mutta siitä huolimatta puhutaan ensimmäiseksi lapsista ja nuorista, joissa on vähän ehkä klisee sanoa, että lapsissa ja nuorissa on meidän tulevaisuus, mutta toisaalta se on myös totta. Kysytään teiltä kaikilta, että mitä sinä ja puolueesi lupaatte tehdä lasten ja nuorten hyvinvoinnin eteen? Aloitetaan sieltä. Viivu sanoi äsken, että ei saa, tai joutuu aina
olemaan viimeisenä jonossa, niin saat aloittaa tällä kertaa. No Ole hyvä. niin, eli lapset ja nuoret, tuli kansalaispalautetta tässä. Eli mitä sinä ja puolueesi lupaatte tehdä lasten ja nuorten hyvinvoinnin eteen? No niin, hyvä. SDP:llä on tavoitteena 60% korkeakoulutettujen tavoite, eli tavallaan me halutaan SDP:ssä vahvistaa sitä varhaiskasvatuksesta ihan korkeakouluun asti, siis koulupolkua. Me nähdään se, että kun me panostetaan lapsiin ja nuoriin, siis ihan päiväkodista asti, niin me saadaan tänne hyvinvoivia kansalaisia, joilla on aitoa ja osaamista olla töissä. Ja sen lisäksi me tarvitaan myös hyvinvointitekoja. Me tiedetään, että nyt on mielenterveyskriisi. Itse, nyt en puhu puolueen puolesta, vaan omasta puolesta, niin mä haluaisin myös sellaisen nuorisoneuvolan, että me kohdataan jokainen nuori vuosittain tunnin verran vähintään ammatti-ihmisen toimesta ja pystytään kartoittamaan nuorten tilannetta. Siitä pystytään huomaamaan, että jos tapahtuu jotain mullistavaa siinä elämässä, että nuori tarvitsee enemmän tukea tai ohjausta johonkin suuntaan, niin pystytään oikea-aikaisesti ohjeistamaan, ettei ongelmat kasaannu. Kiitoksia. Hei, tähän väliin sanon, että jos haluatte kommentoida toisen ehdokkaan puheenvuoroa, niin nostakaa käsi pystyyn, niin saatte repliikkipuheenvuoron. Se on ihan lyhyen. Selvä, kiitos. Helppo yhtyä noihin, mitä Viivu nosti tuossa esiin, eli koulutus ja vaikka mielenterveyden hoito. Nämä on myös vasemmistossa todella tärkeitä tavoitteita. Sitten näiden lisäksi haluaisin nostaa nyt, kun täällä Runosmäessä esimerkiksi ollaan, niin myös kaupunkisuunnittelu ja kaupunkikehitys, mikä niin kuin vaikka paikallistasolla nousee tosi tärkeänä asiana esiin. Eli Turku on eriytynyt kaupunki, meillä alkaa eriytyä asuinalueet toisistaan, niin mun mielestä on todella tärkeää, että me pidetään meidän lähiöistä huolta. Pitämällä huolta, että esimerkiksi täällä pysyy lähipalvelut, että meillä on täällä kirjastot, terveet koulut, joihin on kiva tulla ja jotka on turvallisen matkan päässä kotota. Ja sitten kansallisella tasolla niin on ihan selvää, että tämä mielenterveyskriisi on paisumassa niin suureksi, että me tarvitaan todella paljon panostuksia ennaltaehkäisevään työhön ja vaikka nuorisotyöhön, etsivään ja jalkautuvaan, jotta meillä on ammattilaiset siellä nuorta lähellä. Kiitos. Kiitos. Kyllä se lähtee henkilökohtaisesti ja myös meidän puolueen tasolla siitä, että meidän tulee taata jokaiselle lapselle ja nuorelle yhdenvertaiset mahdollisuudet turvalliseen elämään ja tasa-arvoiset mahdollisuudet elää juuri niin kuin itse haluaa ja turvata sellainen koko ketju sieltä lapsuudesta aina sinne korkeakouluopiskeluihin ja työelämään, mistä aiemmatkin puheenvuorot ansiokkaasti mainitsivat ja tukea sitä mielenterveyttä, sitä koko koulutuspolkua ja myös sitä toimeentuloa. Kiitoksia. Mä tuun tähän, että mä näen ihmisen. Mä siis erityisopettajana työskentelen yläkoulussa ja sitä kautta tää nuorison asia, lasten asia ja heidän pahoinvointinsa, se on koko ajan silmien edessä. Kun puututaan siihen, että lapsi tai nuori vaikka koulussa sitten oireilee, niin usein sieltä taustalta löytyy asioita, jotka ei liity mitenkään kouluun, vaan jotka heijastuu sieltä muusta elämästä sitten. Ja yleensä, kun lähdetään kaivelemaan, että miksi voit huonosti, niin elämässä peruspalikat ei ole kunnossa. Siellä on semmoiset asiat kuin lepo, ravinto ja liikunta, niin ne reistaa. Eli tämmöiset terveen ja toimintakykyisen elämän peruspalikat, ne puuttuu. Niiltä vie tänä päivänä virtaa nimenomaan kännykkä, digitalisaatio ja se, että hengataan enemmän siinä ruudulla, kun ne tehtäisiin sellaista, mihin meidän kroppakin on tavallaan niin kuin suunniteltu tai kuka se nyt mitenkin ajattelee. Eli lähtisin siitä, että lasten ja nuorten asioita lähdetään parantamaan mahdollistamalla muun muassa täällä lähiössä se, että lapsilla ja nuorilla on terveellistä tekemistä, että heillä on mahdollisuus vapaaseen leikkiin, että heillä on mahdollisuus sosiaaliseen toimintaan yhdessä niin kuin ihmisten kesken. Et palataan tietyllä tavalla pikkusen taaksepäin siinä, että mihin me ollaan hyvin nopeasti siirrytty. Tämä näkyy kouluissa todella voimakkaasti välitunneilla, yläkoulussa, missä kännykällä saa olla. Mitään muuta ei tehdä, kun tuijotetaan sitä ruutua. Ja aika loppuu. Ja sanon, että ne pois sieltä koulusta. Olen nyt sitä mieltä, että meillä on jo olemassa järjestelmä, joka tapaa kaikki nuoret. Meillä on neuvolat, meillä on kouluvastaanotot ja opiskelijaterveydenhuolto, mutta ne on aivan liian huonosti resurssoitu ja niillä ei ole mitään mahiksia kunnolla puuttua huonovointisuuteen. Syrjäytymisen ehkäisyn pitää alkaa kohdussa ja melkein jo ennen sitä. Siis mä näen niin paljon huonosti voivia
pikkusia jo ala-asteella, että niinku rupeaa melkein aikuista itkettämään siinä, vaikka on ammattilainen. Ja oikeasti sille pitää tehdä jotain. Ne on ne perheet, jotka voi huonosti. Ei se oikeasti ole meidän koulu, joka voi huonosti. Se on perheet ja heitä pitää auttaa. Joo, mä olen 4 lapsen isä, vanhin lapsi on 23, nuorin on 14. Mä oon paljon ollut liikunnan kanssa ollut tekemisissä koko ikäni ja 47 vuotta ikää, niin on monta asiaa nähnyt. Mä oon Orionilla pääluottamusmiehenä ja siellä mä ajan työntekijöiden etuja ja keskustelen johdon ja työnantajan kanssa asioista. Nyt kun me puhutaan nuorista ja miten he on tuolla, niin meillä on tässä opettajaa, meillä on terveydenhoitaja, kaikkea. Moni puhuu. Meillä on tuossa hallitus, joka on ollut tässä näin hoitamassa näitä asioita. Se on mennyt sellaisen tappeluksi. Meidän pitää muuttaa tätä koko asioihin suhtautumista, mennä sinne ruohonjuuritasolle ja tehdä siellä, kuulla niitä nuoria, tuoda resursseja, tuoda opettajille lisää voimavaroja. Miettiä vähän sitä, että ketä sinne kouluun olisi myös niin saatava apuja. Sinne pystytään monennäköistä ihmistä. Meillä on täällä paljon työttömiä ja muuta, niin me pystytään heillekin antamaan sellaista. Heillä on paljon annettavaa noille nuorille. Meidän pitää nuoria kuunnella. Ja meidän puolella yksi iso teema on just nimenomaan, että nuoret otetaan huomioon paremmin. Kyllä me kokoomuksessa lähdetään siitä, että me halutaan jokaiselle nuorelle taata mahdollisuus hyvinvointiin ja siihen, että jokainen pystyy menestymään siinä omassa elämässänsä. Ja tähän me tarvitaan panostuksia jo sieltä ihan varhaisista vuosista lähtien. 2-vuotinen esiopetus, jota kokoomus on esimerkiksi esittänyt, on minusta todella hyvä. Ja siellä me päästäisiin tarttumaan jo varhain niihin haasteisiin, mitä meissä perheissä on. Ja tuota sitä yhteistä tai yhdenvertaista mahdollisuutta jokaiselle nuorelle lähteä kasvamaan kohti aikuisuutta ja luomaan sitä hyvinvoinnin pohjaa. Totta kai siellä koulutuksessa tarvitsee olla riittävästi tukea, yksilöllistä tukea niin, että me päästään tarttumaan niihin haasteisiin. No sen lisäksi esimerkiksi mielenterveyteen tarvitaan panostuksia. Terapiatakuu on yksi tämmöinen asia, joka on jo nyt tuotu hallitukselle, mutta valitettavasti se asia ei ole tässä edennyt. Ja mun mielestä se on semmoinen asia, joka ensi hallituskaudella tulee ehdottomasti viedä maaliin. Se, että siinä vaiheessa kun nuori hakee apua, niin se myös sitä apua saa. Ja sen lisäksi totta kai tähän liittyy olennaisesti harrastaminen ja se, että meidän nuoret ei syrjäydy. Jokainen pääsee kuulumaan johonkin yhteisöön, kokee sitä kuuluvuuden tunnetta. Ja tässä esimerkiksi Suomen harrastamisen malli, jonka takana myös kokoomus seisoo, on tärkeä kehityssuunta. Ja siellä oli kommenttipuheenvuoropyyntö. Ole hyvä. Terapiatakuusta. Terapiatakuu on erittäin kannatettava ja edistettävä asia, mutta niin kauan kun meiltä puuttuu resursseja mielenterveyden, ihan sieltä perusterveydenhuollosta, niin terapiatakuu ei ratkaise mitään lasten ja nuorten hyvinvoinnista. Lisäksi me tarvitaan lisää terapeutteja. Tähän ei myöskään terapiatakuu ei vastaa siihen resurssipulaan, mitä meillä on, vaikka psykoterapeuttisesta osaamisesta. Lisäksi me tarvitaan osastoille lisää resursseja, jotta ne pahoiten oireilevat lapset ja nuoret pääsee hoitoon eikä joudu nukkumaan osastojen lattioilla. Kiitos. Pidetään repliikit lyhyinä. Ole hyvä. Joo, tosiaan tässä oli valtavan hyviä kommentteja. Olen samaa mieltä tästä, että se terapiatakuu siellä laissa ei oikeastaan ratkaise yhtään mitään niin kauan kun se kouluttautuminen maksaa 20 000–60 000 euroa ja sen maksaa opiskelija itse. Eli siihen täytyy saada muutos. Yksi sellainen asia, minkä haluan nostaa, on se, että lasten pelotteleminen turhalla ilmastohysterialla, siis totta kai luontoarvot on tärkeitä ja siitä kierrättämisestä ja tämmöisestä pitää puhua koulussa, mutta se, että se pidetään semmoisena niin Grimmin satujen kaltaisena pelotteluna lapsille, niin se lisää näitä mielenterveysongelmia, mitä me ei tietenkään haluta. Kiitoksia. Tullaan vielä lähemmäs paikkaa, jossa ollaan, eli lähiötä. Mä pyydän teitä mainitsemaan 2 keskeistä asiaa, joilla te lisäisitte lähiön elinvoimaa ja asukkaiden hyvinvointia. Aloitetaan Perttu Heli, ole hyvä. Kiitoksia. No itse lähiössä kasvaneena ja lähiöstä lähteneenä ja sitten Helsingissä asuneena ja kantakaupungissa asuvana, niin näen sen tavallaan se voima, mikä lähiöasumisessa just esimerkiksi lasten ja nuorten kannalta on. Se on hyvä kasvuympäristö, siinä on luonto lähellä ja mahdollisesti kaikki palvelut saatavilla.
se on sitten kaupungin ja kunnan tehtävä pitää huoli siitä, että lähipalvelut on tarjolla. Lähikoulu olennainen ja kaikki ne terveyteen ja terveeseen kasvuun ja semmoiseen normaaliin arkielämään liittyvät palvelut, ne täytyy olla lähellä. Ja voin nyt omasta puolueesta sanoa sen verran, että me ollaan valtakunnallisesti se lähipalveluiden puolustajaporukka. Niin myös sitten täällä kuntien ja kaupunkien sisällä. Eli jos kunnissa, niin myös sitten kaupungin osissa lähipalvelut on pakko ja syytä säilyttää. Se on viisasta, se on hyvää politiikkaa ja se tuottaa hyviä tuloksia. Mutta kyllä se vähän maksaa. Nämä on arvovalintoja. Itse sanon, että lapsuus lähiössä oli mulle paras lapsuus just sen takia, että siinä yhdistyi kaksi hyvää asiaa. Kaupunki oli lähellä, mutta metsä oli selän takana. Mä tykkäsin siitä. Kiitos. Terhi Vörlum, Valenius, ole hyvä. Kiitoksia. Aika lailla samaa mieltä olen kuin Perttu tuossa aikaisemmin. Eli se on tärkeää, että lähiöissä on ne palvelut. Ei nyt tarvitse olla joka lähiössä sitä niin kuin erityispalveluita, mutta siellä pitää olla peruspalvelut. Siellä pitää olla se terveydenhoitaja ja aina joskus ainakin lääkäri. Et ei voi olla niin, että on pelkästään terveydenhoitaja, joka sitten soittelee kaupunkiin, että hei, että täällä olisi tämmöinen, että mitäs mä teen. Et siinä laitetaan liikaa sit vastuuta sille alemmalle, niin kuin alemman tason terveydenhuollon tasolle, että se ei ole riittävää palvelua. Ja muutenkin pitäisi olla mahdollisuus ainakin jonkinlaiseen pankkipalveluun. Ja se, mitä Perttu sanoi luonnosta lähellä, niin se on tosi tärkeää. Mä itse olen kasvanut niin, että pystyi menemään mettään, kun käveli 10 metriä ja se oli aivan ihanaa. Ja kommenttipuheenvuoro oli hyvä. Pakko tuohon kehasta vielä, että se 10 metriä on ideaali, koska sitten kun meillä on eri-ikäisiä lapsia, niin pienten lasten täytyy päästä metsään itse. Ja vähän vanhempien lasten täytyy päästä metsään itse. Ja se metsän tarvii olla semmoinen, että heille syntyy käsitys siitä, että he on metsässä. Silloin heille syntyy lapsuudessa luontosuhde. Ja se kantaa sitä aikuisena, kun yritetään vaikka suojella metsiä. Jos ei ole luontosuhdetta, niin ei ole mitään halua suojella. Kiitos. Ja ole hyvä. Joo, mä olen itse ensimmäiset 7 vuotta asunut Pansiossa. Sen jälkeen muutin Säkylään. Oli siellä, asuin niin pitkään, että 21-vuotiaan muutin takaisin Turkuun. Nyt asun tuossa keskustassa. Lähiöelämä siinä ihan pienestä asti on tuttu, mutta tuossa niin kuin Perttu hyvin kiteytti tämän koko asian, niin eipä siihen paljon lisättävää ole. Pyydettiin 2 konkreettista asiaa tässä kysymyksessä, niin mä lähtisin siitä, että meillä pitää olla siellä lähiöissä paras mahdollinen koulu, eli se, että jokaisen lähikoulu on se paras mahdollinen koulu. Se, että se parhaat mahdolliset koulut ei sijaitse pelkästään jossain keskustoissa, vaan se, että oikeasti se koulu on paras mahdollinen siellä lähellä. Toinen asia, konkreettinen asia, on se, että meillä on hyvät liikenneyhteydet. Se, että myös siellä lähiössä asuvana pääset kulkemaan eri liikennevälineitä käyttäen. On se sitten polkupyörä, julkinen liikenne, oma auto, mikä tahansa, niin sä pääset sieltä lähiöstä käyttämään mitä tahansa palveluita ihan ympäri kaupunkia. Kiitos. Ole hyvä. Joo, tässä Siiri vei myös tämän julkiset yhteydet. Itse asun myös lähiössä tuolla Varissuolla ja siellä on kyllä aivan poikkeuksellisen hyvät julkiset yhteydet. Sitten se toinen konkreettinen asia, niin pitäisi pitää nämä urheilumahdollisuudet näissä lähiöissä lapsilla myös niin kuin olemassa olevina ja hoitaa niitä. Kiitos ja siirrytään lavajärjestyksessä ja myös puoluepoliittisesti sinne vasemmalle. Ole hyvä. Kyllä, hyvin vasempaa, punainen arvoiltani. Me ollaan Sara Koirasen kanssa juostu täällä Runosmäessä ihan nappulasta saakka ja täällä on ollut aivan äärimmäisen hyvä nuorisotila. Nuoret tarvii hengailutilan ja sen pitää olla auki, koska sitten jos ei ole hengailutilaa mihin kokoontua, niin sitten aletaan tekemään kaikkia vekkulikekkuleita jossain muualla, mitä ei haluta. Ja eli hengailutila, nuorisotila, tai mikä vaan muotoinen, mutta kunhan on paikka, mihin saa mennä ja siellä on avoimet ovet ja aikuisia ihmisiä läsnä paikalla. Eli me tarvitaan siis palvelut, missä on ihmisiä palvelemassa ja tapaamassa muita ihmisiä. Sen lisäksi me tarvitaan se koulu, tai missä sitten on kirjasto myös tietenkin kyljessä. Ole hyvä. Kiitos. Mä näen, että lähiöissä tarvitaan 2 asiaa. Yksi on lähipalvelut. Me tarvitaan se paljon mainittu kunnollinen koulu, jonka yhteydessä on kirjasto. Me tarvitaan nuokkari. Me tarvitaan sosiaali- ja terveyspalveluita.
Nämä kaikki on niin kuin semmoisia lähipalveluita, joita pitäisi olla ihmisten saatavilla ja lähellä. Toinen asia, kaupunkisuunnittelu, joka ottaa huomioon metsän, luonnon ja joukkoliikenneyhteydet. Eli että täältä pääsee kätevästi ympäri kaupunkia, harrastuksiin, töihin, minne ikinä onkaan sitten menossa. Ja Runosmäessä on parasta metsät ja se, että täällä pääsee todellakin, niin kuin Perttu tässä haaveili, niin täällä todella pääsee niin kuin ulkoilemaan. Pomponrahka on tuossa ihan vieressä ja mitä kaikkea ulkoilumaastoja tässä onkaan, niin se on mun mielestä ihan parasta ja mä toivon, että siitä pidetään kiinni Turussa. Kiitos, ole hyvä. Hyvä, kiitos. Mä sanon 2 asiaa. Lähiöiden elinvoimaisuutta parantaa monimuotoisuus ja palveluverkko. Se, että lähiöissä on asukkaita eri taustoista, eri ikäryhmistä, eri ammateista, eri koulutustasoilta, niin se tuo sellaisen monimuotoisen asuinympäristön. Ja ei voida olettaa niin, että käsitys eri kulttuureista, eri ammateista, eri taustoista syntyy, jos asutaan vaan siellä yhdessä pienessä kuplassa, vaan monimuotoinen lähiö, jossa on myös palveluverkko. Se lähiluontokin on palvelu siinä, missä on koulu ja kirjasto. Eli jokaiselle pitää taata se Pertun mainitsema lyhyt matka sinne lähiluontoon, lyhyt matka kouluun, joka on se paras koulu, missä vaan voi olla. Ja siinä on kommenttipuheenvuoro, ole hyvä. Tässä nyt koulu mainitsee monet, niin sanon sen, että sen koulun palvelun tulisi olla semmoinen, joka vähentää sitten lähiöiden välistä segregaatioa. Tehtiin valtuustossa aloite siitä, että jokaiseen turkulaiseen kouluun tulisi erikoisluokka, joka tarjoaa painotettua opetusta, ja siten tämä segregaatio vähenee, sekä sitten se erityisluokka, joka tarjoaa sitä matalan kynnyksen tukea niin kuin luokkamuotoisessa erityisopetuksessa. Eli sekä että jokaisen turkulaisen kouluun. Miksei sitten jokaisen kunnan jokaiseen kouluun, mutta tällä tavalla me saadaan segregaatio alaspäin ja sitten sitä tukea lähelle. Kiitos. Koulut on mainittu jo monessa puheenvuorossa, mutta jatketaan hiukan siitä aiheesta, koska Runosmäessäkin on koulu aika ajankohtainen asia, Lyseon koulu. Se purku, uuden rakentaminen. Turussa on edessä satojen miljoonien eurojen koulujen uudisrakentaminen ja peruskorjausurakka. Sen lisäksi koulut on keskustelussa noussut esiin sen takia, että ollaan huolissaan oppimistuloksista, oppimistulokset laskee. Ja ollaan huolissa koulujen eriytymisestä, erilaistumisesta. On jopa puhuttu erikoisluokkien lopettamisesta, eli puhutaan matematiikka- tai musiikkikouluista. Nyt pyydän teiltä arviota, kun te tulette valituiksi kansanedustajaksi, niin mitä koulujen hyväksi tekisitte tai pitäisi tehdä? Aloitetaan täältä. Siiri, ole hyvä. Kiitos, tämä on tosi tärkeä aihe ja kokoomuksella on valtavan kokoinen koulutuspoliittinen ohjelma, jossa paneudutaan näihin asioihin. Ja me lähdetään siitä, että me tarvitaan tarpeeksi resursseja sinne jo varhaisille vuosille, eli sinne varhaiskasvatukseen ja perusasteelle siitä, että jokainen lapsi saa siellä ne yhtäläiset mahdollisuudet siihen, että pystyy rakentamaan sitä omaa koulutuspolkuaan eteenpäin. Me tarvitaan riittävästi niitä tukipalveluita, se, että opettajat saa tehdä sitä opetustyötä ja siellä luokissa ja kouluympäristössä on muita tukevia toimia siihen, että me saadaan sinne nuorille sitä apua. On yksilöllistä tukea, jotta me voidaan sekä niitä lahjakkaita opiskelijoita viedä eteenpäin, eli tehdä tällaista ylöspäin eriyttämistä. Ja sitten samaan aikaan tukea niitä, jotka on siellä heikoimmassa asemassa siellä luokassa, jolla on vaikka oppimishaasteita tai oppimisvaikeuksia. Koska se, että me tasapäistetään kaikkia, ei ole menestyksen tie. Me tarvitaan sitä osaamista, ja Suomi on se millä pieni Suomi menestyy, on se osaaminen. Ja sen takia meidän pitää aidosti panostaa siihen koulutukseen. Toki se, että kaikilla on yhtäläinen mahdollisuus päästä myös korkeakouluun, niin sitä tulee vaalia. Ja niin, että meidän toisella asteella on myös tarpeeksi sitä tukea saatavilla ja jokainen pääsee toteuttamaan niitä omia mahdollisuuksiaan ja omia halujaan edetä. Kiitos. Ole hyvä. Joo, tosiaan kouluissahan oppimistulokset lähti laskuun melko pian sen jälkeen, kun digitalisaatio lähti nousuun, ja tämä tulee siis IT-insinöörin suusta. Opetuspelit ja digitalisaatio on tietysti hyvä renki, mutta erittäin huono isäntä. Ja sitä käyttöä pitäisi hieman enemmän ehkä katsoa, että mihin sen kanssa ollaan menossa. Toinen asia, mitä haluaisin, että kouluissa olisi, niin ruotsin kieli ja suomen kieli tietysti myös ruotsinkielisillä alueilla, niin tulisi
vapaaehtoiseksi, niin kuin toinen kotimainen kieli olisi siis aina vapaaehtoinen, koska tällä hetkellä meiltä valmistuu koulusta ihmisiä, jotka eivät oppineet ruotsia siksi, koska heitä ei kiinnostanut se. Ja sitten niitä ihmisiä, jotka oppivat sen huomattavasti huonommin kuin olisivat halunneet sen takia, koska opettajien aika meni näiden ensimmäinen patisteluun. Kiitos ja sitten Viivu Seila, ole hyvä. No sen voin luvata, että ainakaan en ole kannattamassa yhdenkään euron leikkausta koulutuksesta. Se on iso lupaus tällaisessa tilanteessa, mutta se on meidän Insinööriliiton aivan loistava mainos, että älkää katkaisko tulevien insinöörien siipiä. Eli sinne koulutukseen, laskemiseen, kielitaitoon, siihen täytyy panostaa. Ryhmäkoot täytyy olla sellaisia, että siellä on jokaisen nuoren hyvä oppia ja levollista olla ja kouluttautua. Eli ryhmäkoot ja tavallaan se opettajien ja aikuisten ihmisten resurssointi sinne kouluihin. Kiitos. Ole hyvä. Meidän täytyy jatkaa koulutuksen kunnianpalautusta, mitä nykyinen hallitus on tehnyt. On ihan käsittämätöntä, millaisia koulutusleikkauksia viimeinen 10 vuotta on tehty vähintään suomalaisiin kouluihin. Täytyy saada lisää resursseja, vieläkään ei olla valmista, täytyy lisätä rahaa. Mun mielestä tärkeää on, mitä vasemmisto nostaa, on oppimisen tuen kokonaisuudistus, eli huolehditaan siitä, että jokainen oppija saa sen tuen, mitä hän tarvitsee siellä koulussa, mieluusti siellä nimenomaan lähikoulussa. Ja sitten toinen asia, kun nyt täällä ollaan, vaikka musta ei tule kansanedustaja tai tulee, tai ei voi tietää, mutta mä oon kuitenkin edelleen kaupunginvaltuutettu. Ja Turussa keskeistä on ihan käsittämätöntä, että Lyseon koulu on vasta 30 vuotta vanha ja nyt se jo puretaan. Niin meidän täytyy täällä paikallistasoilla myös huolehtia siitä, että meidän koulut on terveitä ja että ne on kestäviä ja että ne on turvallisia. Kiitos, ole hyvä. Kiitos. Joo, mä haluan nyt alkuun todeta tuosta digitalisaatiosta. Meidän työelämä ja yritysmaailma ottaa koko ajan huikeita harppauksia kohti digitalisaatiota ja se on edellytys myös tulevaisuudessa työelämällä, niin kyllä se lähtee sieltä perusopetuksesta jo ne askeleet myös sinne työelämään. Koulutuksen kunnianpalautus on hyvä sana. Mun mielestä sitä on hyvä käyttää ja siihen meidän pitää nyt ottaa askelia, mitä me nyt viimeisen 4 vuoden aikana myös ollaan otettu. Tukemalla jokaista oppilasta sen tarpeen mukaan. Erityistä tukea, yleistä tukea, olisit oppimisen vaikeuksia, käytöshäiriöitä. Jokaista pitää tukea sen oman tarpeen mukaisesti. Ja sitten myös sitä opetushenkilökuntaa ja sitä kouluhenkilökuntaa täytyy tukea tarpeen mukaan. Opettajilla tarvitsee tarjota työrauha, ryhmäkokoja tulee voida pienentää jopa sinne lakiin. Sen lisäksi koulunkäynnin ohjaajien merkitys kasvaa ihan valtavasti. Lähivuosina on kasvanut jo. Tarvitaan opetuksen tueksi koulunkäynnin ohjaaja. Nyt mun selkeästi loppuu aika, kun mun mikrofoni... Ei lopu vielä, jatka vaan. Kiitos. Ja sitten sitä monimuotoisuutta myös sinne kouluihin. Ne kieletkin, useammat kielet on rikkaus siellä koulussa ja muutkin voivat oppia niistä kielistä kuin vain ne, joille se on se yksi ainoa kotimainen kieli. No nyt rupeaa loppumaan. Kiitos. Ole hyvä. Kiitoksia. Tämä on mielenkiintoinen tämä teknologiakeskustelu kouluissa. Tuossa sivusi alussa vähän sitä, että se erityinen tuki ja toisaalta sitten erikoistumismahdollisuus pitäisi tuoda jokaiseen kouluun ja sitä kautta tämä alueellinen segregaatio vähenisi ja tuki olisi lähempänä. Mutta tämä digitalisaatio, mitä mäkin kritisoin aluksi, että kännykät pois koulusta, niin se ei tarkoita, että digitalisaatio pois koulusta. Mä näen itse opettajana sen, että digitalisaatio on läsnä ja sitä käytetään Turussa korona-aikana menestyksekkäästi, mutta nyt se tulee tekoälyn muodossa ja se tulee muuttamaan monta asiaa niin opetussektorilla kuin sitten muillakin sektoreilla. Me tullaan näkemään esimerkiksi, että kansainvälisten oppilaiden, joita meillä tuolla keskustakoulussa on aika paljon, niin heidän kohdallaan monet kielimuuriasiat tulee ylittymään aivan lähivuosina, kun me saadaan simultaanitulkkaus käyntiin sillä tavalla, että sitä ei enää tehdä kännykällä siitä paperista ja sitten lueta, vaan se tulee suoraan käännettynä puheena. Tämä tulee olemaan merkittävä asia sitten, kun opetetaan suomeksi luokissa ja se laite tulkkaa sen suoraan sitten äidinkielelle. Tämä tulee vähentämään tiettyjä resurssitarpeita huomattavasti. Ja edellyttää sitä, että ollaan teknologian aallonharjalla, ei väheksytä tai kammota sitä, mutta perustyö, se miten lapset aluksi koulutetaan lukemaan, kirjoittamaan, laskemaan, se ei saa olla mitenkään erityisen avustettua, koska silloin me kiinnitetään apupyörät eikä oteta niitä koskaan pois. Eikä semmonen polkupyöräily ole mistään kotoisin. Perusasiat kunnolla ja sit avataan digitaalinen valtatie. Ja aika.
Ole hyvä. Kiitoksia. Toivottavasti mä en nyt kauheasti toista, mitä joku on sanonut edellä. Hiukan ajatus tässä välillä katkesi tämän ensiaputilanteen takia. Se, mikä mun mielestä oli, tämä on kaksijakoinen asia. Ensinnäkin meillä on hirveä ongelma meidän rakennusten kanssa, ja se ei ole vain Turussa, se on kaikissa kaupungeissa. Kaupungit on säästänyt ylläpidosta, mikä on todella lyhytnäköistä. Jos ruvetaan säästämään ventilaatiosta, ruvetaan säästämään lämmityksestä ja siivouksesta, niin eihän kukaan sillä lailla omaa taloaankaan hoida. Siis se on turmion tie. Eli tämä kuntoon. Ja toinen on se, että meidän pitää tukea sekä lahjakkaita oppilaita, ihan tavallisia oppilaita ja niitä oppilaita, joilla on vaikeuksia. Ja se, että on näitä erityisluokkia, on tärkeää ja että on pienryhmiä. Toisaalta meillä pitää olla musiikkiluokkia, juppaluokkia ja vaikka matematiikkaluokkia, luonnontieteen luokkia, ja ne pitää hajasijoittaa eri paikkoihin kaupungeissa. Sitten myöskin 2-vuotinen esikoulu tulee auttamaan meidän PISA-tuloksia aivan varmasti. Kiitos, ja oli kommenttipuheenvuoro. Ole hyvä. Anteeksi, kun mä koko ajan huutelen, mutta kun tää kouluasia on niin rakas ja läheinen. Ennen vanhaa oli kunnissa semmoinen rakennusohje julkisiin rakennuksilla, ainakin kouluille. Mä tiedän, Moision koulussa on seinällä semmoinen piirustus, että miten se koulu on pitänyt rakentaa, tyyppipiirustus. Oli se ehkä syytä, kun meillä on näitä valtavia kustannuksia nyt huonosti rakennetuista julkisista rakennuksista, että lainsäädännössä otettaisiin taas julkisen rahan rakentamiseen jonkinnäköinen vaatimustaso, tyyppipiirustukset. Tällä tavalla koulu rakennetaan, jotta se ei mätäne, vaan kestää 100 vuotta. Kiitos, ole hyvä. Joo, mä lähden siitä, että nuoriso-oppilaat kun koulussa on, niin jokainen pitäisi ottaa yksilönä huomioon. Eli vähän on, jos verrataan liikuntaan tai urheiluun, niin pitää saada semmoista motivaatiota siihen hommaan, että ei vaan kaikkia tosiaan tasapaisteta. Meillä on erittäin paljon nuoria tällä hetkellä, jotka vaatii erityishuomioon. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos ei meillä koulussa ole opettajan lisäksi jotain muitakin työntekijöitä siellä ja resursseja enemmän, niin eihän siinä pysty opettaja mitenkään, oli se luokkako mikä kokoinen tahansa, niin tavallaan näitä erityislapsia. Lahjakkaille oppilaille, niillä pitää antaa motivaatio sillä, että ne pystyy haastamaan itsensä ja heitäkin pitää tukea siinä suhteessa. Ja kommentti, ole hyvä. Kiitos, joo, ihan nopeasti. Nyt on puhuttu tosi paljon näissä puheenvuoroissa siitä perusopetuksesta, mutta nyt käännetään katseet myös sinne koko ketjuun, sieltä varhaiskasvatuksesta saakka. Luoda sinne sieltä varhaiskasvatuksesta jo se pohja. Meillä on sielläkin aika kova kriisi tällä hetkellä, meillä puuttuu varhaiskasvatuksen opettajia. Luoda sinne koko ketjuun turvallinen tie kohti sitä työelämää korkeakouluopintoa. Kiitos. Kiitoksia. Kevätkekkereillä on muutakin ohjelmaa, niin ei varasteta koko showta, niihin ruvetaan lopettelemaan, mutta saatte vielä tämmöiset loppupuheenvuorot. Ja kysyn teiltä, mikä näissä vaaleissa on tärkeää? Mitä äänestäjän kannattaisi ottaa teidän mielestä huomioon, kun vaaliuurnilla käy? Sara, aloita. No niin, elikkä mun mielestä on todella tärkeää pohtia, että meillä laitetaan jatkuvasti leikkaukset ja julkiset palvelut vastakkain. Sen ei tarvitse mennä niin. Me voidaan pitää huolta meidän julkisista palveluista lisäämällä esimerkiksi oikeudenmukaista verotusta. Me voidaan huolehtia siitä, että jokainen heikko, syrjitty, mitä ikinä, vähemmässä asemassa olevat ihmiset saa sen avun ja turvan. Siitä me pidetään kiinni. Toinen on ilmastoteot, joita pitää jatkaa, jotta me päästään sille hiilineutraalitavoitteelle, mikä on 2035. Kiitos. Kiitos, siirrytään tänne oikeaan suuntaan. Kiitos. Selkeitä asioita, joista päätetään nyt äänestäessä. Koulutuksen kunnianpalautus ehdottomasti. Ilmastokriisin torjunta. Nyt seuraavan 4 vuoden aikana pitää ottaa vielä kovempia askeleita. Laittaa ne urat sinne paikalleen kohti sitä vuotta 2035. Sen lisäksi meillä on torjuttavana vielä ja parannettavaa vielä meidän sote-palveluissa ja koko siinä mielenterveyspolussa, esimerkiksi se terapiatakuu, mistä mainittiin. Sen lisäksi mä haluan mainita yhden asian, eli ihan vaan sen äänestämisen, niiden arvojen mukaan. On nyt ehdottoman tärkeää äänestää näissä vaaleissa just sitä ehdokasta, joka niiden arvojen mukaan osuu. Ja nuorissa on se tulevaisuus, niin kuin täällä sanottiin. Hiukan klisee, mutta ihan totta.
Ja jos on aikaa, mä sanon yhden asian vielä. Myös nyt tullaan päättämään siitä, että millaisessa kulttuurissa, millaisessa keskustelukulttuurissa, toimintakulttuurissa me tullaan toimimaan. Mennään katsomaan nyt niiden, sanotaan vaikka 50-vuotiaiden perheenisien Twitter-seiniä, kun ne kirjoittaa siellä ihan järkyttäviä asioita, niin tällaiseen keskustelukulttuuriin meidän pitää tehdä muutos. Meillä on ollut tässäkin paneelissa nyt hyvää keskustelukulttuuria. Ollaan otettu kaikki huomioon ja arvostettu toistemme mielipiteen, niin sen pitää tulla myös arkipäiväiseen keskusteluun ja politiikkaa osaksi. Kiitos. Ole hyvä. Oli hyviä pointteja, varsinkin tämä viimeinen. Mä sanoisin, että näissä vaaleissa kannattaa äänestää semmoista ehdokasta, joka ajattelee pitkällä aikajänteellä. Se liittyy meidän suuriin haasteisiin kansakuntana ja maailmassa, eli ilmastonmuutos, meillä sitten Suomessa taas väestörakenne, tämmöiset asiat, jotka liittyy siihen, että mitä tapahtuu 40 vuoden tai 60 vuoden päästä. Ne ei ole kauhean kiinnostavia asioita, kun meillä on nyt tämä 4 vuoden hallituskausi tuossa tarjolla, että mitä sen aikana tapahtuu. Mutta niiden tekojen on oltava strategisia. Ja sen takia mä pyydän, että kysykää ehdokkaalta pitkän aikavälin seurauksia heidän ajatuksilleen. Jokaisen teon, on se sitten leikkaus tai on se sitten lisäpanostus, niin sen on tuotettava hyvää pitkällä aikavälillä. Muuten sitä asiaa ei kannata ollenkaan tehdä. Ja tämä edellyttää tiedon johtamista, sitä, että meillä on oikeaa faktaa siitä, mitä seurauksia meidän päätöksillä on. Äänestäkää strategisesti, äänestäkää 50. Kiitos. Ole hyvä. Suomen peruspalvelut kunniaan ja kuntoon, talous kuntoon ja turvallisuus ihan huippukuntoon. Kiitos. Ole hyvä. Joo, eli mä sanoin sellaisen, mä luotan kansalaisten älykkyyteen ja siihen arviointikykyyn. Eli kun te menette tonne äänestyskopille, mietitte ja käytte täältä Teltoilla kysymässä, niin meillä on täällä hallituspuolueet ja istuvat kansanedustajat ja muut, niin mua ainakin kiinnostaa hirveästi sen takia, kun mä lähdin tähän hommaan mukaan. Kesti kauan, mä oon 47V, mutta mä ajattelin, että jos nyt olisi semmoisen niin muutoksen aika. Eli tavallaan se kiistely, ei tehdä asioita yhdessä, ja se niin kuin on tässä viimeisenkin hallituskauden aikana selkeästi huomannut. Ja nyt olisi hyvä mennä kysymään niitä, että jos he esimerkiksi näissä väittelyissään niin keskustelisi siitä, että mitä hyvää he on saanut aikaa, niin mielestäni jokainen voisi nyt miettiä sitä asiaa, että millaisia asioita tässä nyt viimeisen 4-10 vuoden aikana tämän meidän oman kansan, meidän niin kuin isänmaallisuuden ja tällaisen puolesta kun ajatellaan, niin miten meistä ollaan pidetty huolta, miten niitä asioita, mitä on toteutettu, niin eikö se olisi paljon mielenkiintoisempaa keskustelua, kun me kuunneltaisiin, että mitä hyviä asioita me ollaan saatu aikaiseksi. Niin mä annan ihan äänestäjälle ja toivon, että jokainen sen pohtii, että onko tässä nyt aika, että tässä pitäisi jonkin näköinen muutos saada aikaiseksi. Kiitos. Kiitos. Ole hyvä. Näissä vaaleissa olennaista on tulevaisuus. Ja näillä tulevalla hallituskaudella meidän tulee tehdä ratkaisuja, jotka rakentaa kestävää tulevaisuutta. Tällä hetkellä niin ei todellakaan ole tehty. Me velkaannutaan ihan valtavaa vauhtia ja se on kaikki pois tulevaisuudesta. Jos meillä ei ole vastuullista taloudenpitoa ja riittävästi resursseja muulla kuin velkarahalla, niin ei meillä ole hyvinvointivaltiota, ei meillä ole niitä hyvinvointivaltion palveluita, vaan meidän pitää pitää huolta siitä, että meillä on kestävällä pohjalla nojaava talous, jotta me voidaan toteuttaa sitä kaikkea hyvää, mitä tässäkin paneelissa on tullut nyt paljon esiin. Ja kokoomus haluaa olla viemässä Suomen taloutta kestävään suuntaan. Me halutaan tehdä muutosta, me halutaan semmoinen muutos, jossa jokainen tulee pidettyä mukana tässä yhteiskunnan kelkassa. Me tehdään panostuksia sillä kestävällä taloudella niihin heikompiosaisiin ja mahdollistetaan sitä työntekoa ja yrittämistä. Totta kai sen lisäksi tärkeää on se, että meillä on terveyttä ja turvallisuutta. Kiitos. Ole hyvä. Tosiaan myös perussuomalaisille tämmöinen kestävä talous on äärimmäisen tärkeä ja sen lisäksi turvallisuus. Meillähän on turvattomuus hyvin paljon lisääntynyt Suomessa. Me ollaan aika pitkälle menossa kohti Ruotsin tietä, mikä on ei-toivottavaa. Mua voi äänestää numerolla 85, mutta oikeastaan ketä tahansa tuolla sinisellä teltalla olevista ehdokkaista niin on äänestämisen arvoinen. Tärkeintä on, että ääni tulee perussuomalaisille, että tähän hommaan saadaan joku roti. Kiitos ja Viivu Seila viimeisen ääneen.
No niin, no sanotaan näin, että tällä hetkellä gallupit näyttää siltä, että on kylmää kyytiä tulossa seuraavalla vaalikaudella. Tällä nykyisellä vaalikaudella on saatu älyttömästi hyviä asioita tehtyä. On nostettu oppivelvollisuusikää, eli meillä on aidosti maksuton toinen aste tällä hetkellä. Kenenkään koulupolku ei katkea siihen, että ei ole varaa ostaa kampaajan saksia tai keittokirjaa. Sitten me ollaan saatu sote-uudistus maaliin, 20 vuotta painiskeltu sen asian kanssa, niin tässä koronakriisin yhteydessä sitten saadaan tämmöinen asia hoidettua, joten kyllä niin kuin SDP:tä kannattaa äänestää, jotta me saadaan seuraava pääministerikausi vielä, ja me luvataan oikeasti pitää huolta ihmisestä. Me tiedetään, että jos ei meidän ihmiset voi hyvin, jos ei niihin panosteta sitä rahaa, niin ei me tarvita mitään taloutta siinä tavallaan, että kaiken pohja on se, että meidän ihmiset voi hyvin ja siihen täytyy sijoittaa rahaa ja me ymmärrämme sen. Kiitos, no marsh. Ja mun vaalinumero on 179. On tullut aika päättää tämä paneeli. Kiitetään panelisteja mielipiteistä ja aktiivisuudesta ja kiitetään yleisöä mielenkiinnosta. Vaalipäivä on, muistutetaan vielä, että vaalipäivä on 2. huhtikuuta ja ennakkoäänestys alkaa ensi keskiviikkona. Käykää äänestämässä.